Moi Ants, Marko lähtee nytten kaupassa käymään. Vittu, menasin jo kompuroja tuohon, saatana vittu. Nyt Marks lähtee käymään kaupasta. Tästä on lyhyt matka oikasta tuonne kauppaan. Niin on. Tästä on tosi kiva mennä tänne. Tosi kiva Ants. Perkele, täällä on nokkosia, kato miten paljon. Vittu, tuleeks tästä mitään, saatana? Noi saatana. Noi vittu. Siinä on kato. Marko on nyt jossain vatukossa. Tästä me päästään. Tästä menee kato tämmönen polku. Joku Antti merkinyt tän polukki tänne. Tätä kun seuraa, niin on hyvä. Katottas. Katottas mitä tää on. Siinäkin on tuommoinen merkki. Lähetä tästä. Tässä on tää päätie on kohta. Tässä on tää päätie. Tästä me mennään niin tota. Main Road. Tänne me mennään. Mä sit kun mä tätä pääsen siihen saleen lähden, niin mä sitten lähetän uutta videoa.